mie täällä Lerviikissä. Se on vähän kuin Leena. Lerviik, vähän pikkusen erilainen. Okei, tää on hirmuisen kiva paikka. Tää on Shetlandista. Täällä on ponit ja sitten täältä löytyy nämä Shetlandin lammaskoirat. Ja totta kai mie ja sitten Ulla, joka on tässä tämmöisenä videoijana. Suosittelen ihan kaikille tämmöistä matkaa nimenomaan tänne Shetlandiin. Täällä on ystävälliset ihmiset ja paljon kaiken maailman purjeveneitä ja oli hyvää toffeeta, oikein hyvää, tosi lihottavaa. Tuli vähän niin kuin ihan huono olo, mutta ei sille mitään maha, herkku aina herkku, eikä se herkku aina ole niin terveellistä. Mut silleen, nyt tää alkaa nyt tää videointi, kohta tuo videoitsija putoo tonne mereen, mut se nyt ei haittaa, ongitaan ylös, mut äsken just hävisi joku lappukin sinne, tuuli vei. Niin tässä on tällainen mies. Hei, myö täällä! Hello! Hello! I'm a local person. Selvä, no nyt voidaan vaikka lopettaa tää, ettei tää suhde etene. Moikka!